No niin, hyvää iltaa kaikille. Pelataan tänään Suomen kaupungit karttaa. Niin, tämmönen helppo yksi paikkapeli jokaista kaupungista. Ja tämmöisiäkin on pelattu aikaisemmin, mutta tämä nyt kyseistä karttaa ei ole pelattu. Katsotaan nyt. Ei ole niinku periaatteessa kovin vaikea. Se on hyvä tämmönen kohta olla niinku tämmösen joen kohdalla. Jos odotetaan paikka, niin helppo löytää sitten tuo Ylivieska. On suora, Ylivieska on suora, joo, se on täällä. Sitten tie 63 on tässä, näin. Mutta niin. Jos mietitään kaupunkia sitten, niin. Mikä tämä sitten on? Onpa kyllä nyt ruman näköinen. Harjoitusravit Kauhavalla. Joo. No tuohan se täsmää, joo. Jokin Kittälä menee. Okei, ensimmäinen kohta on löydetty, mutta mikä nyt tämä... Mutta nyt tämä. Eikö se ole pakko olla tämä, kun supermarket on tuossa, joo. Tässä me ollaan sitten. Tarvii sen enempää ehtiä. Tuli eka kohta, niin tuli helppo. Ja sitten toka on löytyteksi vastapäätä. Toisella puolella on... Tai kakkaa, keu, mikä... Keuruskodit. Jaa. Sitten keurusfoto. Tämä joku keuruus sitten on. Mutta niin kuin niin. Taas kysymys kuuluu, missä se oli. Kun mä en ikinä muista sitä. Se niin kuin täällä vai? Vai just tuolla toisessa suunnassa? Ei helkkari taas. Onko se edes, onko keuru edes kaupunki? Onko se? Onko? Selvästi on tämmöinen pienempi paikka, joo. Tuossa lukeekin isolla, kahtokaa. Keuruun kesägalleria. Nyt on sitten, onko mä löytää keuruu kartasta? Eikö tuollahan se, oho. No ei se ollutkaan ongelma, kun mä vähän zoomasin ulospäin, se löytyy heti, joo. Eli keurulla ollaan nyt. Tuolla kohtaa piti vähän epäröjä, mutta löytyy se kuitenkin sitten. Pitäisi löytää vaan nyt vähän kohta sitten, eli S-Marketin tavallaan vastapäätä. S-Marketin on tuolla tässä tiellä. Keuruu foto, joo. Löytyteksi on siinä, kyllä hyvin löytyy kohdat. Siinähän me ollaan. 100 metriä maksimipisteet, kyllä. Mutta urheilukenttä se pitää laittaa mieleen. Plus sitten, että ortodoksinen joku, no sitä täytyy kyllä mieleen laittaa. Tuo tien nimi tuosta. Kettulan katu ja urheilukenttä, joo. Nyt tavallaan tästä aloituspaikka sitten. Ruvetaan nyt ehtimään kartasta. Outokumpuhalli, no niin. Nyt kävi taas tuuri. Outokumpu. On pieni paikka, sitten pääsi löytää tuo urheilukenttä täältä. Ja pitäisi näkyä kartassa helposti tämä niin oikea urheilukenttä pyöreä. Pitäisi näkyä kartassa niin muotona periaatteessa täällä. Mä tein niin kuin tällä, mä en näe mitään niin muotoja edes. Joo. Mondo Minerals. Leivä. Eikö täällä on ortodoksen kirkko, eli... Nyt ei kettulan, kun no niin, täällä se sitten on. Tässähän se on, no niin. Eikö enää mitään muotoja, se on harmi. Mutta joo, tässä me ollaan. Suojatie. Bussipysäkki on tuossa. Me ollaan tavallaan tällä puolella. 10 metriä, no maksimit silti. Se on ollut kyllä helppo kartta. Sanotaanko nyt suoraan näin. Aloituspaikka on vähän ryteikössä. Sipeliuksen tie. Kerava. Joo. Joopa joo. Ei Keravalla ole nyt tässä mä tie myös löytää tästä. Kalevan kadu ja Sipeliuksen kadu risteys Keravalla. Joo, katsotaan löytyykö. Sipeliuksen tie. Eti löyty. Tässä löytää se Kalevan paska.
Mä en tiedä, missä aika iso nyt. Keskikatuu. Se vaihtuu muuten tuo. Se on noin lyhyt tuo. No nyt on sitä ongelmaa. Mitä hittoa nyt oikeesti? Kalevan katuu kuitenkin. Miksi mä en tämmöstä näe täällä sitten? Tänne ehkä mennä tänne päin katsoa näitä muita. Jotenkin tuntuu ihan väärä tie, vaikka oikein. Keskuskoulu. Mä niinku tie on niinku tosi lyhyt. Miksi se muuttuu Kurkelaan kaduksi? Eihän tämä voi niinku tälleen olla, että mä oon ihan väärin. Niinku on täällä Kalevan raitti. Se on vaan tommonen kusinen vihreä tie sitten. Okei, sitten mitään. Ollaan niinku tällä puolella tietä. Tosin suunnilleen tuossa. Ei, miten se noin paljon heitti, mutta ei Miksi se oli täällä? Niinku... Miksi heitti meidät tuonne? Onko mitä ihmettä? Kun katsotaan tässä, niin... Ei, tämä on väärin pakko. Miten, onko mä seonnut? Aloitettiin, niin kalibraattori oli oikealla. Meessäpäin, miten tässään se on? Se on kyllä Kalevan raitti, vaan Kalevan katu. Vai onko se tähän tullut se tie tähän sitten? En minä en tiedä, mutta se jotenkin nyt ärsyttää tuo, mutta no ei voi mitään. Tämä pelikin nyt pukas, mä saan fullscreenia enää päälle. Sainpas, okei. Okay. Porttihuoltokeskus, joo. Kärsinyt talo. Just tässä on vaikea tämmöistä, jos joku vanha kohta, niin se voi olla tähän muuttunut. Drive-in hamburger. Ravinto. Ravintolinto oli mitään. Joo. Pikkuveli. Mutta missä tämä paikka sitten on? Pyörä. Löytyykö paikan nimi? Jos on pieni paikka, niin yleensä löytyy näistä kylteistä paikan nimi heti. King Meal. Salad. Tiekin on ihan niin kuin perunapeltoa. Vaikuttaa ehkä vähän pidemmälle paikalle. Sanotaanko näin? Asunmaa, lasten vanhuosasto. Asunmaa, se on kuitenkin tutun kuulonen. Täällä on sitten tuo kyltti. Kalajoki 39. Ei se nyt kerro yhtään mitä se. Me pitäisikö löytää tuo. Että missä niinku muualla mennyt ollaan. Iisamista 59 Iisalla, meni niin pitkä matka. Iisami on täällä. Meni kalaa kyllä tällä ylepäin, että mä sekoisin itekin joo. No. Selittää. Se voisi olla tuo Nivala tai... Nivalahan on tuossa summerikaarissakin. Täällä on tämmönen kaavahomma, tästä me nähdään. Yli Vieska. Ollaan Summarikarin maisemissa. Yli Vieska joku paikka täällä. Aloituspaikka. Yli Vieska joku Burger Meal. Tai mikä se oli? King Meal. Tuskin sitä, että onko sitä olemassa edes tuskin. Miksi mä niinku täällä takapihalla? Miksi mä voin olla vaan niinku täällä tiellä? Tää oli tämmönenkin paikka. Täällä on hienon näköistä. Mä onkin vähän kulahtanut. On hienoja hienoa, mutta kuitenkin. Tuossa on ollut tuommoinen. No niin, riihikujaa. No nyt pitää tätä ehtiä semmoinen. Turkin pippuri löytyy. Se täällä. Kauppakuja ei, riihikujaa. Valtakadulla voi olla hyvinkin tässä.
Riihikujanto ei tule vastaan, ei sitten millään. Me voidaan tulla tälle kiippuille, vaan vähän sekaava tämä paikka. Tämä nyt tavallaan ei ole enää niin tärkeää saada maksimipistä, kun mä kusin sen yhden kohaa. Niin se 6 pistää meni hukkaan. Tällä kun tätä aikaa niin kuin mä kuussa aina näyttäen. Niin ruokapaikus hanakkaan ihan heti tällä. Ei se nyt tässä mä tuohonkaan esim. Tässä on kiikimeli, löytyyhän sitä. Se on niinku pienellä tästä. Joo. King Meal. Tuolla jossain perseessä ollaan. 9 metriä, eli saatti. No, siihen yhteen kohtaan meni kaikki sitten pisteet. Neloskohta. Kerävän kohta. En tiedä, mikä se nyt kusas, mutta... Mä en niin haluan tänne palata nyt tänne kohtaan. Niin kahtomaan tämä, että miten mä nyt tämän niin kusin, koska... Tässä ei ole niin tietää, että ei ole niin tänne suuntaa. Eli tuohon niin oli se kohta, me laitettiin tuonne. En mieltä, että jokin vanha kohta. Että kun se on pakkokuusta, ei tämmöinen voi olla kyllä. Se kuvasi, että ei mitään tämmöistä tietää ole tässä, mikä oli tuo yksi. Ihan kuseitusta niin kuin tuo. Mutta joo, kiitoksia kaikille ja palataan astian taas. Se on hei hei, alueen liikenne on vähäistä. Tämä alue, yllätys. Se on hei hei.